Moikka moi! Minä olen Lorulotta ja se on muuten ihan totta. Usein tykkää loruilla, mutta tänään taas satuhetkessä satuillaan. Tänään meillä on luvassa sellainen tarina kuin karhun kalan pyynti. Oletko valmiina? No nyt alkaa. Karhu oli herännyt hetkeksi talviuniltaan ja tallusteli unisena metsässä. Yllättäen se kohtasi mäen rinteen alla kaloja syövän ketun, Ensin kettu säikähti ja luuli karhun olevan vihaisella tuulella, mutta karhu olikin vain nälkäinen ja katseli vesikielellä ketun kaloja. Onpas sinulla paljon kaloja, annahan kun minäkin syön muutaman. Ja niin karhu pisteli poskeensa ketun kaloja hyvällä ruokahalulla kysyen, mistä sinä nämä oikein oletkaan saanut? Silloin viekkaus iski taas kettuun ja jottei karhu olisi syönyt kaikkia kaloja, niin se keksi nopeasti. Jaa, no tuoltahan minä kävin niitä viime yönä avannosta onkimassa. Onkimassa? Millä ihmeellä sinä ongit, kun eihän sinulla ole onkea? Jaa, no asia on niin, valehteli kettu, että viime yönä oli paljon kiiluvaisia taivaalla ja silloin ovat kalat hyvin nälkäisiä. Menin Metsolan avannolle ja pistin häntäni veteen enkä liikahtanut koko yönä. Aamulla oli kala joka häntä karvan nenässä. Oi, tarttuisikohan noita minullekin, innostui karhu. Jaa, on no varmasti tarttuu, uskotteli kettu. Tänä yönä on niin paljon kiiluvaisia taivaalla, että tulee varmasti oikeinkin hyvä onkiyö. yö. Illan tullen karhu sitten löntysteli avannolle. Siihen aikaan oli karhulla vielä pitkä häntä. Ja se laittoi sen pitkän häntänsä sinne avantoon, vaikka vesi olikin aivan jäätävän kylmää. Ja jäi siihen sitten kärsivällisesti suuren kalan toivossa istua kököttämään. Aamun sarastaessa kettu meni kurkistamaan, miten oli karhun laita. Yhä se siellä kökötti karhua avanolla, välillä aina taakseen vilkaisten. Jaa, kyllä se nyt on jo kiinni, päätteli kettu vahingon iloisena ja lähti Metsolan talolle päin. Emäntä oli jo noussut ja kirnusi pirtissä ahkerasti. Kettu juoksenteli talon ympäri miettien keinoa, millä saisi kertuksi emännälle, että karhun ryökäle oli talon avantoa sotkemassa. Sitten se keksi loikata suuren lumikinoksen harjalta katolle ja huutaa huikkasi piipon kautta emännälle. Nee, emäntä hoi! Karhu on jäällä tahrimassa teidän avantoanne. No siitä syntyykin melkoinen tohina pirtissä. Emäntä hyppäsi pystyyn, sysäsi kirnun nurkkaan, tempaisi korennon ja säntäsi pirtistä ulos kohti rantaa. Mennessään vielä huusi kaikki naapurienkin emännät hereille, ja koko eukkolauma säntäsi korennot heiluen jäälle. Karhu alkoi jo pitkästyä avannolla istumiseen. Hievahtamatta se kuitenkin istui, ettei vaan karkottaisi kaloja, ja kun häntä alkoi nipistellä, niin se mietti tyytyväisenä, että tulossa taisi olla oikein suuri saalis. Mutta mitä kauemmin karhu siinä istui, sitä ikävystyneemmäksi se tuli. Lopulta se päätti liikauttaa häntää hiukan. Häntä tuntuikin hyvin raskaalta ja tyytyväisenä karhu päätti vielä istua hetken, jotta saalis olisi oikein oikein runsas. Tuli viimein aamu. Tähdet kalpenivat ja päivän kajona kävi taivaalla. Samassa karhu kuuli rannalta kovaa meteliä. Se näki, kuinka huristunut eukkolauma säntäsi jäälle korennot käsissä huutaen vimmatusti. Nyt karhu pelästyi oikein todenteolla ja yritti lähteä pakoon, mutta ei päässytkään, kun häntä oli jäätynyt kiinni sinne avantoon. Se tempoi ja riuhtoi möristen eukoille, jotka jo korentoineen iskivät sitä joka puolelta. Lopulta häntä katkesi ja karhurukka ampaisi viivana metsän suojiin. Eukot lähtivät pitkänä jonona takaisin rantaan, samalla ihmetellen, että mikä kumma oli saanut karhun jäädyttämään häntänsä avantoon. Siitä päivästä lähtien karhulla on ollut pienen pieni töpöhäntä. Sen pituneen se. Oho, no olipa kyllä melkoinen. Tiesitkö sä, että tuolla tavalla siitä karhun isosta hännästä on tullut sellainen pieni häntä? Vaalikohan tarina sittenkin vaan? En tiedä. <tuhu> Mutta hei, hienoja kuvia kaikki, mitä olette meille lähettäneet. Iso kiitos ihan jokaisesta. <tuhu> ja taas niitä kuvia saa lähettää tämän alla olevan linkin kautta, kun meille viimeistään keskiviikkona laittaa kuvan omasta taiteilusta, niin se ehtii lauantain satuun sitten mukaan. Eli lähetelkäähän meille kuvia. Ja seuraavana satunakin meillä on vähän karhuteemainen satu, mutta siinä on myös muurahaisia. Karhuja muurahaisia. No millainen tarina se onkaan, niin se kuullaan sitten ensi viikolla. Moikka moi!